Se on se tilanne, että nyt lähdetään sitten seuraavaan erään. No nyt nähdään siihen jännitysnäytelmään, mikä kiinnostaa Masters-luokassa. Eilispäivän sai 10 sijaan rangaistuksen Jay Vilo, Jay Low. Häntäkin ollaan kuulemma, joo, siellä oli kuulemma, tuli viesti, että saa käyttää. Saa käyttää. Jay Low on tosiaan aivan mahtava herrasmies tässä luokassa. Eilispäivän nopeita vihreä kypäräinen herrasmies oli sitä mieltä, että tämä homma voitetaan ja hoidetaan, mutta siinä kävi sitten niin, että punnituksessa oltiin vähän liian kevyitä ja Force Racing-tiimin kuljettaja Cosmicin rungolla Vantaalta ajava Johan Vilo. Se on 10 sijaan rangaistuksia ja oli sitten siellä ynnä muut. Semmoinen tarina liikkuu tuolla Porin kaupungilla tällä hetkellä, että joku on tehnyt Porin Raksissa niin syömisennätyksiä eilen illalla. Se on juuri näin. Kiitoksia muuten Raksille lahjakorteista. Annettiin kilpailijoille heille eilen tuossa palkintojen jaossa ja Vilo oli yksi, joka sai tämän tuotteen itselleen ja hän on nyt ja varmasti ei ole enää alipainoinen, se on selvä. Taatusti myöskin se kaveri, joka tarvitsi sitä. Katsotaan, nyt lähdetään. Painot on kohdalla, bensa on tankissa sen verran, että homma toimii ja nyt lähdetään katsomaan sitten, miltä näyttää sitten tämä lähtö. Siinä kun kakkosruutuun laitetaan Karkulahti, Kristian Karkulahti, numero 25. Ylöjärveläinen 31-vuotias Toni Kart, Pro Speed Finlandin edustaja, niin hän on tehnyt kyllä mahtavaa viikonloppua. Nyt katsotaan, Sami, Karkulahti lähtee tuolta ulkopaikasta, kakkospaikasta. Tänään on muuten hyvin defuttu kakkospaikka, oltu vähintään aina kolmonen, eli hyvin on kaikki oppinut sen. Nyt katsotaan Kristian Karkulahti, Pro Speed Finland, Ylöjärvi, sininen auto, numerolla 85. Siitä lähdetään! Vilo pystyy kontrolloimaan tämän häviää, ja Karkulahti tippuu neljänneksi. Tippuuko vielä viidenneksi? Eli jälleen. Ei, nyt siellä ottaa osumaan ja Karkulahti näyttää, että ei tästä enempää tiputa. Ja tämän verran saa mennä, mutta tähän mä vedän. Kato, ottaa muuten kolmannen paikan kohta. Ja tähän vedetään raja. Tähän aukkoon hän tulee ja ottaa sen kolmannen paikan itselleen. Siellä on Miska Koivulammi itse asiassa tällä hetkellä. Siinä nousee toiseksi. Hän on senior heavy-kuljettaja siinä. Ja katso Vilo. Kiittää, kuittaa ja nähdään, pojat. Nähdään Porin Raksissa. Minä tarjoan, Vilo sanoo. Minä tarjoan viimeinen maksa. Se on juuri näin. Viimeinen siinä on otetaan vantaalainen Juha Vilo Force Racing Team Cosmicilla ajaa. Niin kattokaa mitä nätti hymy kaverilla on. Jos katsoo siinä, että hellyttävän näköinen ja tosi symppis. Mitä Vilo tarjoaa ja viimeinen maksaa, niin se olisi tällä hetkellä Kirill Arta Monov, joka joutuisi maksumiehen rooliin. Täältä tulee numero 42 itse asiassa tällä hetkellä. Pekka Keränen joutuisi kaivamaan luottokorttia siellä. Katsotaan vähän, että minkä näköinen kaveri se on, se Pekka Keränen, jonka luottokortti tänään vinkuu. Sieltä se Keräsen Pekka. Kajaanista GP Racing Finland -kuljettaja. Rahamiehen näköinen kaveri. Isolla lopakolla siellä takana tullaan, eli Masters-luokan kuljettajat aina hymyhuulilla rakastavat kilpailua. Siellä Masters-luokan sellaisia mielenkiintoisia nimiä, eli siellä on Suomen mestareita, on kartingissa, on vesijettikuljettaja, on toimittajia, on vaikka mitä, eli mestareita ja mitaleita löytyy. Ja nyt he ajavat sitten IAM Series Finlandissa, haluavat näyttää toisilleen kukaan kuka. Ja Vilo on tällä hetkellä se tämän luokan man to beat. Man, really hard to beat. Se on juuri näin. Katsotaan, tilanne on muuten nyt se, että Björkruut ajaa mahtavaa kilpailua. Jan Björkruut numero 33 tekee kovaa taistelua tuolla. Noin nelospaikasta käydään kuumaa vääntöä. Tällä hetkellä se on numero 111 Valkeajärven. Adamson, Saksman on siinä mukana, eli aikamoinen jono on tuossa Valkeajärven takana. Koivulammia jo nopeamman kierrosajan, ja mehän ei oikeasti nähty eilen kokoaikaista täyttä potentiaalia, kun häneltä muun muassa taka-akseli katkesi tuohon meidän eteen. Niin, hän oli meidän kanssa täällä touhuumassa siinä vaiheessa.
Näin siellä Vilon johdolla edelleen mennään. Koivulammi Karkulahti seuraa. Valkeajärvi siinä mukana. Valkeajärvi tekee tällä hetkellä kilpailun nopeimman kierrossaan siellä nelospaikalla. Nyt alkaa tapahtuma. Adamsoni siinä vitospaikalla tekee omia juhlaliikkeitä. Timo Adamson, CRG-kuljettaja. Kolme numerolla siellä viime vuonna podiumisti tosiaan sarjassa. Ja Adamson näyttää nyt, että nyt aletaan ajamaan kilpaa. Ja hän pitää tuon paikan itsellä. Siinä on muuten aika komea letkä. Tänään vedetään siellä Adamsonin takana Saksman, Niko, Mikko Saksman, Markus Ollila, Esa Tala, Vesa Salminen, Tero Saari, Antti Kataja, Joonas Nissinen ja Juva ja kumppani. No niin, nyt rupeaa Karkulahdella kolmospaikalla ihan selkeästi meno maittamaan. Kristian Karkulahti, eilispäivän komeetta ilman muuta. On sitä mieltä, että aletaan ajamaan pikkuhiljaa Koivulammia kiinni. Koivulammihan on siitä mielestä hyvä kaveri siinä edessä, koska hän ajaa senior heavy-luokkaa. Ja Karkulahti sitten taistelee tuota masters-luokasta, eli sun pitää olla yli 30-vuotias, pääset masters-luokkaan. Ja Karkulahtihan on juuri Ylöjärveltä, hän on 31-vuotias. Nuorukainen. No nyt käydään kyllä kuumaa kamppailua keskellä rataa siellä numero 4. Numero 4 ajautuu siellä tällä hetkellä ulos. Siellä on Joonas Juva, se 47-vuotias helsingiläinen Allen Racing Kart Force Racing Teamin edustaja, taistelee keskellä ja Juva jätetään tylysti sinne ynnä muuta. Siinä tulee sitten keskeytys. Keskeytys sulle TM Racingin tekniikamaailman porukalla siihen. Tällä hetkellä numeroa, onko 88 siellä, onko Aimo Niemi, 41-vuotiaan vantaalainen CRG-kuljettaja, Racing Service Jaatisen kuljettaja, jotain pientä ongelmaa siellä tulee. No se kuuluu laji. 30 sekuntia vielä jäljellä ja kärjessä oli sitten aika seesteinen tilanne, mutta tuolla keskivaiheella Saari, Nissinen, kaikki kumppanit siellä joutuvat tekemään huimaa työtä. Saari taistelu TP Kart Finlandin edustajana siellä keskivaiheella koko tämän hetken. Hän on tällä hetkellä 12. Antti Kataja noussut 4. Markus Ollila 3. noissut. Ja siellä tapahtuu nyt sitten siellä varikkomuurin edessä. Mennään kyllä reippaasti pitkäksi. Ja viimeisiä kierroksia viedään. Vielä kerkeä 2 kierrosta matkaa maaliin. J-Low, niin kuin siellä oli ristitty jo. Varikolta tuli info, niin... Ei ole Juhan Vilon tällä hetkellä etumatka, jos mietitään takana tulevaa Miska Koivulammia, niin ei ole kyllä ihan niin kuin... Iso ero, kun aikaisemmin ollaan totut. Onko siellä pieni särö taas? Tullut. Hetkinen, mä tiedän mikä se on, se kraksi. Eilen 800 grammaa alipainoa, tänään 8 kiloa ylipainoa. Joo, se on mennyt se. Kompensointi on mennyt vähän siellä niin kuin överiksi. Mut hyvä ruoka, parempi mieli. Niin jotenkin me. Nyt tullaan maaliin, kyllä, täällä yhtä kylttiä näytellään ja sitten sieltä kaartaa viimeisen kerran tässä alkuerässä, niin Juhan Vilo
sieltä tullaan tyylikkäästi maaliin tästä näin. Ja Vilo Kojulammi, Karkulahti. Valkeajärvi, Adamson, Niko Saksman, Jan Björkruut, Markus Ollila, Esa Tala, Antti Kataja, Joonas Niistinen, Tero Saari, Vesa Salminen, Mikko Saksman, Eero Rokka, Joonas Juva, Jari Malin, Alexander Blomqvist, Henry Hagström, Eero Haarijärvi, Jari Hartikainen, Kili Artamov, Onov ja Sauli Jalola.